Italin ihtäjällä, buonasera Italia. Hyvää yötä Kreikka ja hyvää iltaa Italia. Se jalkapallosta. Sopivasti satelee, kun Suomen eduskunta on tehnyt paluun kesälaitumelta arkiseen aherrukseen tänne eduskuntaan. Ja mikäs siinä mukavaa vaihtelua sen jälkeen, kun tässä on saanut sydän syrjällään seurata, että kun parlamentti kaappaa vallan pääministeriltä, niin onko se kapina, epäluottamuslause vai pelkästään täydellinen kaos? Mutta voisi yhden asian Britanniasta kenties tänne Suomeenkin lainata, ja se on tietenkin mainio alahuoneen puhemies John Bercow. Kuvitellaanpa, että Bercow suostuisi tekemään edes yhden pikkuisen keikan tänne Helsinkiin, ja millainen kyselytunti siitä syntyisikään, ajatelkaapa Matti Vanhasta vetämässä kyselytuntia John Bercowin tyyliin. Order! Order! Vanhasesta tulikin sopivasti mieleen Suomen keskusta, joka Kouvolassa saa viikonloppuna uuden puheenjohtajan. Joku voisi sanoa, että vihdoinkin, mutta puheenjohtajaksi tulee joko Antti Kaikkonen tai Katri Kulmuni. Moni keskustalainen ajattelee nyt, että kun puolue vain saa puheenjohtajan, niin siitä ne lähtevät ne surkeat kannatusluvut sitten nousuun ihan kuin itsestään. Mutta entä jos näin ei käykään? Entä jos keskustan kannatus ei olekaan siitä puheenjohtajasta ja puheenjohtajuudesta kiinni, vaan siellä se pyörii 11%, 12% tienoissa, ehkä valuu sitä kenties alaspäinkin. Ajatus ei ole yksin minun. Tämän on heittänyt ilmaan myös Mika Lintilä. Hän ei olekaan ihan turha kaveri, sillä valtiovarainministeri on tällä hetkellä keskustan hallitusryhmän puheenjohtaja ja muuten myöskin pääministerin sijainen. Tuleeko keskustalle sittenkin siis pätkä puheenjohtaja, joka pannaan ensi kesäkuussa taas vaihtoon, jos käppyrät eivät nouse? Saa nähdä. Tuore tutkimus paljastaa, tai ainakin on paljastavina, että rikkaat eivät olekaan sellaisia avokätisiä hyväntekijöitä, kuten olemme aina kuvitelleet, vaan ahneita ja itsekkäitä kitupiikkejä, kuten kaikki muutkin suomalaiset. Ja samaan aikaan Veikkaus kuulema ryövää köyhiä. Ja tästä pelästyneenä Veikkaus kyörää kaikki peliautomaatit pois markettien eteisauloista mummojen ja pappojen ulottuvilta. Mutta ongelmaan on yksi ratkaisu. Kehitetään Veikkaukselle sellainen eksklusiivinen rikkaiden lotto, että se on kokonaan köyhiltä kielletty. Siis tämmöinen ökylotto, jota köyhät eivät saa pelata ollenkaan. Kyllähän siitä liikevaihtoa ja tuloa kassaan syntyy ja virtaa. Ja sitten postista. Nää kuuli pataljoonan hevosmiehiltä, että nämä postiherrat on niin tympääntynyt tähän firman saamaan maineeseen, että aikovat vallan kokonansa vaihtaa sen nime. Uusi nimi on kuulema Itella. Simmottiin mä aina kuule. Itella polkee. Otellaan juttu.